me punnan on panottu päälle. Ui! Me pojissa. Laikon päälle. Nice! Miks tuo palo on kuulemista? En tiiä. Oli itse tuon. Ei kerran. Aavikko. Edmunds. Oi, saapa. Oi, mitä? Siis on musta ehkä. Ja rahaa. Se on pääpäivä. On pääpäivä. Mä oon päääijä. Jee. Hyvä sanoo. Taas kaikki. Mitä sinä riitsan? Yritin jottaa hauskaa munaa taas, koska se ei oikein ole. Taas kakku. Juttu, otettiin aukosnipuja ammutaan alussa kaikki siitä. Kaks on päällä. Molemmat on päällä. Jettuus ei liikkeä. Eikö me tulla aalle? Mun vahit ei tuu aalle. Tää ei oo tässä. Siin vaan löytyy sinne puukulla sen kippuun vihassa se teleportti. Tummassa meitti kuttu. Vittun pitää saada mittaa kunnon meittiin. Kunnalla. Jäpäs kunnon tarjoa meittiin. Yeah, I came back. Okay, you fell bomb, why you push? I didn't push you in. You're pushing. Why you need drop bomb and go? I didn't push you in. Vittu just laittu sen päästä pois siinä muualle ja viikon rikkirihmeen päässä. Yks tuli läpi! Mikä tulee pankista? Just kerkesi ampua viikalla, niin on muotunut tuo sitä savulla. Eikö se tulee CT:stä sittenkin? CT. Tuliko jo? Tässä on hyvä. Kerta se vaan on. Oh, terrorists win. Mikä jysä? Pyhä jys! Mikä jysä? Toni on tommonen sunnuntai-pellailija, tommonen mummo. Ai happi loppuu tai pienettä. Jompaa kumpa. Pinpot te aktivate. Tää 200 euroa jos pinnat tuolla ja ammut nooskuukalla jottan päähän tästä heti spaamista. Varmasti osuu tuo houkkeli. Niin siis omia ei laske. Just tajus, et se on malinen sinne vieressä just opiasti. Ei. Se voi myös lipsahtaa Toniin piehän. Rrrrkelemaan. Ei kolman. Jela viholla. Grrrm. Mikä on nyt se leikkaa? Yeah.
Brum brum. Brum brum. Ai! Missä? Missä? Mä olin Orsi otti tasakin kirja tän pelin alussa ja nyt kävi potkimaan. Kolme on tuossa aja neljästä kuu viis on sille. Samu kuolee 2 sekunnin päästä. 1, 2. Naha! Tahtoo sun kuulantia. Ampu minut seinän läpi. Onee! He tekevät sen. Niin. Niin joo. Jontrrrr.